Arvoisa kuulija, sekä omasta että edustamani instanssin puolesta haluan kiittää, että olette valinneet kuunneltavaksenne juuri tämän äänitteen. Ennen varsinaista kuuntelutapahtumaa haluamme kuitenkin selvittää äänitoistolaitteenne soveltuvuuden tämän äänitteen kuuntelemiseksi. Mikäli ääneni kuuluu tällä hetkellä oikeasta kaiuttimesta ja tällä hetkellä vasemmasta kaiuttimesta, äänentoistolaitteistonne on täysin kunnossa. Mutta mikäli ääneni katoaa välillä kuulumattomiin, olette enemmän kännissä kuin tällä äänitteellä esiintyvät artistit. Mutta sitten lähinnä tämän aseman kautta varsinaiseen ohjelmavirtaan aloitamme urheilulla.